varsinaista, yksi kohtalo ja salaisuus, joka on pysynyt kätkittynä 800 vuotta. Heinäkuussa 2005 Alice Tanner viettää kesää arkeologisilla kaivauksilla Pyreneiden vuoristossa, lähellä Carcassonnea keskeyttäistä kaupunkia. Sattumalta hän löytää vuorelta ikivanhan hautaluolan, jonka lattialla makaa toiseen sylellen kaksi murenevaa luurankaa, välissään kivisormus. Heinäkuussa 1209. Carcassonnea uhkaa kerettiläisiä vastaan suunnattu ristiretki. Nuori Alice saa isältään kirjan, jota hänen on suojeltava henkensä uhalla. Kirja kätkee sisänsä Graalin salaisuuden ja sen suojelijoiden tunnusmerkkinä on labyrinttikuvioinen sormus. Vuonna 2005 elokuu. Monet ihmiset ja järjestöt alkavat vainoamaan Alicea. Hänen ystävänsä kidnapataan, poliiseja kuolee ja häntä varjostetaan. Alice alkaa tutkimaan juttua, sillä ymmärtää, että tähän liittyy muutakin. Alice saa oudon kirjeen, joka liittyy hänen kuolleeseen isämummaansa. Kirjan kirjoittaja haluaa tavata hänet. Alice sopii tapaamisen, josta alkaa tapahtumien vyöry. Alice saa tietää kohtalonsa suojella pyhän graalin salaisuutta ja kohtaa vastustajansa, joka on hävitellyt sitä jo 1000 vuotta. Onneksi kaiken kokenut 800 vuotta vanha graalin soturi kertoo ja neuvoo Alicea. Alice kohtaa sielukumppaninsa ja tämän sekä soturin avulla hän saa salaisuuden kätkettyä. Vuonna 1209 elokuu. Paavin kasvattama armeija hyökkää Carcassonneaan. Kaksi muuta kirjeen suojelijaa, joiden on tarkoitus kuljettaa kirja turvaan, murhataan. Kolmas vartija, Alicen isä, kuolee. Carcassonnean valloituksen jälkeen Alice lähtee matkaan mukanaan vain kolmannen kuolleen soturin poika. Monien uhrauksen jälkeen Alice pääsee turvaan 800 vuotta vanhan soturin luokse. Siellä kirjat ovat turvassa, mutta salaisuus on paljastunut. Alicen kiero sisko tietää Graalin kirjoista ja haluaa selvittää salaisuuden. Alkaa vainot, jossa he haluavat tappaa kaikki väärin uskovat ja ristiretketkin jatkuvat. Alicen on pakko toimia. Hän yrittää suojella kirjaa, mutta menettää kaksi niistä. Kolmannen hän saa suojeltua henkensä uhalla. Alice kuolee rakastettunsa käsivarsille pyhän graalin luolaan. Salaisuus on kätketty, ainakin joksikin aikaa. Kirjan on kirjoittanut Kate Moss, joka on englantilainen kirjailija ja Labyrintti on hänen menestynein romaani. Kirja on julkaistu 2005 englanniksi ja 2007 suomeksi, ja se on käännetty 36 kielelle. Kirja on arkeologinen mysteeri, joka tapahtuu Etelä-Ranskassa. Kirja perustuu historiallisiin tapahtumiin, kuten Albigensin ristiretkiin, joissa julistettiin ristiretki katareita vastaan, jotka ovat Languedocin alueella asuvia kristillisen lahkon jäseniä. Tätä kutsutaan myös albigenseiksi, josta tulee tuo nimi. Ja tämä albigensi-nimi tulee Languedocin albikaupungin mukaan. Ja toinen merkittävä tapahtuma oli Béziersin kansanmurha tai teurastus, joka oli ensimmäinen suuri toiminta albigensiristiretkestä, josta kerrotaan myös kirjassa. Tekstissä on käytetty paljon ranskalaisia ja okkitanilaisia lainauksia myös. Pidin kirjasta ja yleishaikutelma siitä oli hyvää. Heti niin kuin se ei temmannut mukaan, koska siinä kerrottiin kahta tarinaa yhtä aikaa. Ja sitten siihen niin kuin, aina kun tuli hyvä kohta, niin se näkökulma vaihtui ja se mureni se kohtaus silleen. Mennyt aika oli mielenkiintoisempaa kuin nykyaika, mutta sitten puolen välin jälkeen niin se koko kirja oli mielenkiintoista ja sitten se tempasi kunnolla vasta mukaansa. Ja mä samaistuin siihen Alicen ja koin sen kirjan aika vahvasti, koska se aihe oli niin kuin uskonto ja se on mulle tärkeä. Ja oli hieno niin kuin huomata, että se kirja pohjautuu tosi tapahtumiin. Tykkäsin. Mun mielestä tuo kirja oli kans ihan tosi hyvä ja tykkäsin siitä, kun se oli semmoinen mysteeri. Ja se oli semmoinen historiallinen kirja, kun itse historia-aiheet on aika kiinnostavia minusta, ja Hukkanen on paras.